No niin, tervepä taas pitkästä aikaa. Viime videosta onkin vierähtänyt jo tovi. Mutta ei se mitään. Jatketaan siitä mihin joskus aikoinaan jäätiin, eli retkeilyvideoiden pariin. Olen tullut tänään tänne Velskolan ulkoilualueelle tai leirintäkeskus, mikä tää nyt onkaan nimeltään. Tuolla päin on Vääräjärvi ja sen telttailualue. Mulla on mukana vähän uusia varusteita, uusi teltta. Sekin harmittava juttu, että heti kun meikäläinen pääsee tänne viikonlopuksi ulos, niin ankara pakkanen vaihtuukin tämmöiseen 2+ asteeseen. No, se otetaan mitä saadaan. Ei ole mikään ultrakevyt pakkaus tämä. Mä toki on paljon karsinut turhaa pois ja aika vähän vaatettakin mukana. Ja silti tää ei tää nyt hirveen paha ole, mutta ei tää mikään kevyt. Liikkeessä tulee kyllä tosi lämmin. Vääräjärven telttailualue on siis tuolla. Siellä oli jonkun verran populaa, niin en aio vielä leiriytyä sinne. Ja tänään tuli taas todistettu, että kuinka pieni maa Suomi oikeastaan on. En ollut kävellyt hirveänkään pitkää matkaa sieltä leirikeskukselta. Niin yksi kaveri tuli vastaan ja se vinkkasi, että täällä jossain olisi noita jääputouksia. Mä olettaisin, ne on tuolla. Tai sitten tuli liian pitkälle ja ne on tuolla, mutta tarkoitus olisi löytää ne. Vielä kun on valossa. Tätä tampattua polkua pitkin ohjeistettiin menemään. No, tässä on hyvin aikaa. Vois pistää lipaan kiinni ennen kuin heittää rinkan selkään. Kyllä on kaunis auringonvalo.
Taas täällä auringon puolella Naarajärven lähellä. Tässä menee tämmönen pikku puro, niin pidän lounastauon tässä. Tosta saa vettä, vaikka päiväkahvia. Tässä kello on 15:40. Vähän myöhäinen lounas, mutta ei se haittaa. Kyllä painaa. Nyt on toi rankin osuus ohi. Ja seuraavaksi on leirielämä. On tässä kohta syönyt ton lounaan, seuraavaksi pakkaan ja sit suuntaan takas tonne Vääräjärven telttailualueelle. Katsotaan miten päivänvalo riittää. Tehdinkö esittelee majoitetta ollenkaan vai pitääkö mun vaan mahdollisimman nopeasti saada se pystyyn. Tämmönen teltti. Nousi pystyyn aika vaivattomasti ihan peruskiiloillakin. Tuo lumi tarraa niin hyvin, että ei tarvi lumikiiloja. Mä itse asiassa aika kauan ehtinyt tämmöstä periaatteessa kotaa tai pyramiditelttaa, missä on seisomakorkeus. Mutta semmonen niissä on vähän ongelma yleensä, että ne on tosi kalliita, tosi painavia. Pakkauskoot aika järjettömiä, niitä ei oikein rinkassa viiti kantaa. Tää menee ihan rinkassakin. On 183 suunnilleen ja tolpan kohdalla pystyy seisoo ihan kunnolla. Täältä takaa löytyy tämmönen lisäluukku. Se mitä täällä tekee, niin se on toinen asia. Ainakin se on hyvä tuuletusreikä. Okei. Miten tää on tarkoitus mennä? Varmaan tolletti. Talvella se tuulettaminen on yllättävän tärkeät. Tässä on aika hyvät lumiliepeet. Ne on yllättävän pitkät. Mutta kun niihin pistää lunta, tietysti tuolta ei tule mitään ilmaa, niin tämmönen on ihan järkevää.
Sitten olisi vielä tämmönen uutuus. Uusi 10 senttiä paksu makualus. Thermarest Neo Air Topo Lux Large koko. Tässä on Thermarestin uudet Twin Lock venttiilit, joista mä tykkään aika paljon. Tosta tulee ilmaa vaan ulos ja sitten tästä menee ilmaa vaan sisään. Se on yksi suunta. Eli se ilma, mikä sinne pumpataan, niin ei tule ulos samaan aikaan. Ja siis mä oon huomannut, että mä oon niin vahvasti kylkinukkuja, että ne ohuemmat patjat ei oikein riitä. Mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä tärkeämpi union ja niin sanottu mukavuusleirissä. Et ei tääkään nyt paina kuin joku vähän päälle 800 grammaa. Aika painava makualustaks, mutta se tosiaan 10 senttiä paksu, niin kyllä mä sen mielelläni kannan. Niin, tää on siis Sierra Designin Mountain Guide tarp. Tää painaa 2,7 kiloa vissiin kaikkineen. Ne maksoi mulle semmoset 300 €. Ei paha hinta. On niin paljon kalliimpiakin kotatelttoja, joissa on yleensä kyllä kamiinan läpivienti. Tässä semmoista ei oo. Jotkut on jälkikäteen lisännyt semmosen. Mulla kamiinaa ei oo eikä tule. Mä pärjään makualustalla ja makupussilla. Se olisi ihana aamulla saada lämmin teltta, vaihtaa vaatteet rauhassa, mutta en tiedä. Ainakaan nyt just ei kiinna. Kamiinan hankkiminen ja sen raahaminen ahkiossa. Ehkä joskus. Edelliset näköjään jättänyt mulle nuotion kytemään. Onpas märkä. Tässä kun nyt on tämmönen kiva nuotio, niin voisin pitää tämmösen pienen juttutuokion nuotion äärellä. Kysymyksenä varmaan on, että miksi edellisestä videosta on mennyt niin kauan? Miksei 2020 vuonna tullut yhtä ainuttakaan videota vissiin? No siinä on muutama syy. Ensimmäisenä on tietenkin toi kamera. Mä oon aika kauan etsinyt semmoista mulle sopivaa ratkaisua. Mut vasta nyt mä löysin semmosen, mitä mä oikeasti haluaisin käyttää. Mulla oli se Sonyn Action-kamera, mutta en tiedä, siinä jotenkin loppui se inspiraatio tehdä videoita, kun siinä on vaan se yksi linssi ja yksi näkökulma. Niin olihan se kevyt, pieni ja näppärä, mutta en mä oikein saanut sillä tehtyä semmoista, mitä mä olisin halunnut. Mä oon vähän itse semmonen,
mulla on ehkä vähän semmonen ongelmakin, että mä haluan tehdä asiat aika lailla. Ja mä tiedän, miten mä haluan tehdä asiat. Ja jos ei se onnistu niin sit mä en ehkä välttämättä tee ollenkaan. Et sama asiat on teltan kanssa. Et talvella kun ei tarvi välittää hyttysistä tai semmosista, niin mä jotenkin innostuin tuosta kodasta tai pyramiditeltasta, mikä olisi tarpeeksi korkea. Kokeilin semmoista aika matalaa, ei ollut mun juttu ollenkaan. Mut nyt toi nyt löytyi pitkän etsinnän jälkeen ja tykkään jo nyt aika paljon siitä. En ole vielä nukkunut kertaakaan, mutta se on kyllä aika lailla se, mitä mä toivoin. Ei hirveän kallis, ei liian iso pakkauskoko, suht kevyt ja korkea. Alkaa nuo pienet teltat jo vähitellen ärsyttää. Mä nyt toivon, että tolla mä menisin talven, kevään ja syksyn. Aina kun jo hyttysistä vaivaa, niin jos tommonen lähtis mukaan. Se olisi ihan jees. Mä tykkään siitäkin, että jos sataa vettä aamulla, sä voit siellä sisällä tehdä kaikki, mitä sun pitää tehdä. Ja sit ihan vikaksi korjata toi katos ja pakata se sit ihan viimeiseksi. Ja sit toki semmonen, mihin moni muukin voi varmaan samaistua, niin korona ei ole yhtään helpottanut tätä tilannetta. Viime vuosi oli aika hullu. Ja sitten mullakin on työt vähän lisääntynyt. Se on heti vapaa-ajasta pois. Mutta katsotaan. Nyt kun olisi kamera, teltta, varusteet kunnossa, niin en näe mitään syytä, miksi videoita ei voisi tulla enemmänkin. Alkaa pikkuhiljaa tulee jo pimeä. Päivällinen pitäisi vielä syödä jossain vaiheessa. Mut suurimmalti osan tää päivä alkaa olla pikkuhiljaa tässä. Olin tässä just menossa nukkumaan, niin siellä alkoi sataa vissiin jotain räntää. Tai jotain muuta märkää. Tää tekee hyvää tällä testillä. Toistaiseksi kaikki aika hyvin. Tilaa täällä on vaikka kuinka paljon. Korkeuskin ok. Eikä mun tarvi huolehtia siitä, että mun vakuupussi osuisi tuohon ulkokankaaseen ja kastelisi. Täytyy kurkata ulos, mitä siellä tapahtuu. Luntahan siellä sitten. Aika märkää lunta.
Huomenta vaan. Tuli nukuttua aika hyvin. Varmaan semmonen 12 tuntia. Muutaman kerran kävin kusella, mutta muuten on ollut aika hyvä unta. Ja yhtäjaksoista. Nyt pitäisi tehdä aamupala. Ulkona vähän tuulee. Rannassa tuuli vielä enemmän. Joo, ei muuta kuin vesi kiehuu. Aurinko tulee pikkuhiljaa esille, niin ajattelin avata kaikki luukut ja tuulettaa ton. Eikö vähän kosteutta sisälläkin. Ilmeisesti siitä saa tommosen ihan laavunkin. Katsotaan miten onnistuu. Tästä narusta mä en ole varma mitä tää tekee. Täällä on joku tämmönen velcro-juttu. Tää on siis tämmönen lenkura vaan. Mä en ainakaan keksi sille mitään funktioa. Täytyy kyllä antaa Sierra Designille propsit, että teltan mukana tulee 10 kappaletta hyvälaatuisia V-kiiloja. Joskus käy niin, että kiilat on vähän mitä sattuu ja niitä on yleensä liian vähän, mutta
Tässä on just sopivasti ja hyvä laatusi. Uhaimmallakin pussilla olisi pärjännyt, mutta olen tässä viime aikoina mennyt ehkä vähän turhan rajalla sen ratin makupussin kanssa. Niin nyt oli kyllä ihan mukava mennä tämmöisellä talvipussilla. Ehkä joskus voisi hankkia uuden ja vähän kevyemmän talvimakupussin. Tää on siis Minnan vanha, minkä mä ostin häneltä. Tää oli hänellä vähän liian iso. Se onhan siis varmaan yli 10-15 vuotta vanha. Mut hyvin se on säilynyt. Mä oon käyttänyt sitä Sollin pesulassa vissiin kerran vuodessa tai 2. Toki siinä ajassa kankaat on mennyt vähän kevyemmiksi. Varmaan joku vastaava, niin se olisi semmonen 400 grammaa kevyempi, mutta ne on aika kalliita, niin ei ehkä viiti ihan vaan sen takia sitä. No. Ehkä joskus. Tai jos löytää jonkun hyvän tarjouksen. Mut viime yönä tää toimi kyllä tosi hyvin. En mä siis pistänyt lämpökaulusta kiinni, en pistänyt makupussiakaan kokonaan kiinni. Eipä nyt ollut niin kovin kylmä yökkä. Kai ne on pilkillä.
No niin, kamat on pakattu. Aamupala on syöty. Lähden tästä nyt tätä niin sanottua näköalareittiä pitkin takas autolle. Keli on aika mainio. Aurinkoinen. Hyvin vähän pilviä. Siellähän se Velskolan leirikeskus jo näkyykin. Se tarkoittaa sitä, että reissu alkaa lähenen loppua. Semmonen reissu tällä kertaa. Sikäli mukavaa, että ei ollut missään vaiheessa kylmä. Tässä kun aurinko paistaa, niin piti vaan katsoa, ettei ole liikaa vaatetta päällä. Mut joo, eipä tässä kummempaa. Mä jatkan tästä kohti kotia.